2018 perustetun yhtyeen musiikki on riffipainotteista rockia toisen vuosituhannen hengessä. Mä ite lisäsin tähän vielä viime vuoden perusteella, kun mä ite näin jätkät keikalle, että melodista ihan sairaan hyvää rockia. Jotkut sanoo, että rockki on kuollut, mutta ei rockki mitään kuollut. Elvis on kuollut. Eikä sekään ole tavallaan kuollut, koska se musiikki elää. No, anyway. Näiltiäpiltä on ilmestynyt tämän vuoden heinäkuussa uusi EP. Ja odotetusti myös radiokanavat, kuten Suomi Rock, ovat ottaneet tämän bändin musaa soittolistoille. Et kannattaa käydä tsekkaa joko netistä tai sitten pistää Suomi Rocki päälle. No, me yritettiin oikeastaan saada tänne vuonna tänne Blind Channel, mutta me nyt ei saatu sitä, mutta fuck that! Meillä on paljon parempaa. Meillä on Varjala! Kun sun on